Jaha, tästä se lähtee. Onkohan tää oikeeta kokoa? No en tiedä, ainakin tää on tyylikäs. Haalari niskaa ja katsotaan sitten, että mikä on tämän päivän videon aihe. Hitsi, mikä teltta tää on. No, kai tää toimii. Olisiko ne siinä? Jes, puutarhanskat. Eli, siis tää juttu, mistä ei saa puhua, on täällä. Eli Volkswagen Caddy, toisin sanoen. Ja miksi tästä ei saa puhua, niin on se, että mähän en sitten virallisesti ole aloittanut autoprojektia, jos joku kysyy. Eli mullahan on noita mopohommia tossa aika paljon, mutta mulla on tässä nyt semmonen yksi projekti tos vähän työn alla, ja mopohommista tulee video tonne pääkanavalle. Mutta ajattelin nyt tänne kakkoskanavalle, niin pyöräyttää tämmösen pienen aloitteluvideon vähän aiheesta. Eli siis tää Caddy on ollut täällä hallilla jo aika pitkään, ja tää on tosiaan niin huonossa kunnossa pohjaosalta, että tää ei mene leimasta läpi kyllä sitten, ei sitten kyllä millään, mutta periaatteessa jos sitä vähän purkaisi ja kattoisi ja fiilistelisi vähän, että onko siinä mitään ideaa, koska oman nimi on se, että Caddy on aika haluttu projekti aihe ja mullekin on tullut ihan konkreettisia ostotarjouksia, en mä sillä rikastu, jos mä myyn tämän pois, mutta käytännössä pointti on se, että sitä voi hyvillä mielin vähän purkaa ja katsoa, että sitten, että onko siinä oikeasti mitään järkeä niin kuin lähinnä ajankäytön kannalta, että saisiko sitä mitenkään kunnostettua leimakuntoon, niin lähdetään vähän niin kuin kattoo ja kokeilee. Ja mä ajattelin tänne kakkoskanavalle tämmöisen matalan kynnyksen pätkän laittaa aiheesta, eli jos tämä projekti tosissaan ottaa tuulta alle, niin kuin mä haluaisin, niin tästä voisi sitten tehdä tuonne pääkanavallekin vähän enemmän videoa, mutta pointti on se, että mä tiedostan, että koska tämä olisi mun ensimmäinen autoprojekti, mitä mä oikeastaan ikinä tekisin, ja tämä vaatisi niin valtavasti työtä tuon pohjaosalta, eli jos tämä niin kuin mun toimesta on joku päivä vielä liikenteessä, niin mä tiedostan sen, että siihen saattaa mennä vuosi tai kaksi silloin tällöin harrastelua, eli käytännössä ensimmäinen vaihe olisi vaan se, että se täytyisi saada purettuu käytännössä kokonaan ihan kaikki pois, sen jälkeen trukilla sen saisi kaadettua tuohon pihalleen, katolleen tai kyljelteen, ja yksi kaveri, joka eilen tässä hallilla kävi, ja hänen innostamanaan sitten ajattelikin nyt lähteä kokeilemaan tätä, niin sanoi, että just polttaa sieltä vaan toholla massat pois pohjasta, ja sen jälkeen käyttäisi hiekkapuhalluksessa koko rungon, niin sitten näkisi, että mikä on se homman nimi. Eli ihan valtava homma siinä olisi, mutta lähdetään nyt vähän semmoisia pieniä juttuja tekemään, eli esimerkiksi tänään pitäisi siitä noi ovet nostaa pois paikaltaan, ja sitten sisustaa ehkä vähän purkaa, ja ottaa takalaita irti ja näin. Ja tää on edes lava-auto, eli kaikki puretut osat mahtuu tuohon lavalle sitten heti, kun mä saan siitä vähän roinaa pois. Eli siinä on esimerkiksi vähän työvaatteita ja sitten mun yhden kaverin Mersu just maalattu lokasuoja, noita täytyy tosta vielä siirtää. Mut käytännössä tästä kädistä saa kaiken, mikä otetaan irti, hetetään tuohon lavalle, niin se ei ole tiellä. Eli tarkoitus pitää tää mahdollisimman pitkään rullaavana, että sit on helppo siirrellä. Ja katsoo vähän nyt, että miten tää lähtee tästä muovautuu. Meinaa, mulla on aika paljon hommia tässä taustalla, just niinku mopohommia ja sitten se verkkokauppahomma ja näin. Niin välillä mä haluan niinku vapaa-ajalla vähän niinku harrastaa jotain, jos voi niin sanoa. Nytkin mä teen videoa. No joo, periaatteessa on mulle vapaa-aika. Mä nautin tästä, mitä mä teen. Niin haluaisin nyt niinku vapaa-aika harrastuksena vähän näihin autoihin tutustua. Lähdetään kokeilemaan ja katsoa, mitä tästä tulee. Mä siivoon tosta ton lavaa ja heitän siihen vähän tavaraa. Ja lähdetään katsoa vähän, miten ovet lähtee tuolta pois paikaltaan. Ja kuten onkin maininnut monta kertaa, niin tämä on ensimmäinen autoprojekti, mitä mä ikinä teen, niin mä ajattelin, että ensin täytyy harjoitella ennen kuin alkaa kuvaamaan. Eli otin apukuskin puolelta lokasuojan pois, sitten oven pois, sitten myös penkin pois. Ja kyllä tämä niin nopsaa tästä purkautuu, ja netistäkin on kattonut pari videoa, että miten Caddy puretaan, niin tämä on kyllä siinä mielessä äärimmäisen helppo projekti. Eli kun tätä purkaa ja katsoo esimerkiksi, että kuinka paksu tuo ovi on, tai siis kuinka ohut se ovi on, niin kolariturvallisuus, no sitä ei ole varmaan tunnettu silloin 90-luvulla, tai koska tämä on suunniteltu tämä kori varmaan 70-80-luvulla, niin ymmärrän kyllä, tämä ei ole kovin turvallinen kori ja sen kyllä huomaa, ja tää täytyisi nyt repiä ihan kaikki vaan pois, niin helpottaisi hommaa, eli esimerkiksi tuo kuskin lattialla, niin siellä on tommonen reikä, josta paistaa aurinko, niin paljon tämä vaatisi varmasti hommia. Tosi simppeliä hommaa, eli täällä on esimerkiksi tämmönen suoja. Se täytyy vaan napata irti. Siellä onkin sitten yksi pieni pultti. Tähän luiskahtaa täältä vaan pois. Noin. Ja sit mitä täytyy tehdä, niin täytyy vähän katsoa. Eli tänne on edellinen omistaja laittanut vähän omia kiinnikkeitä sun muuta. Täällä on vähän suojan alla kiinnikettä. Täällä kahvan alla siinä on pari ruuvia, jotka täytyy irrottaa. Ja nämä kaikki muut kopat lähtee täältä oikeastaan melkein käsin vetämällä. Eli on aika hepposta tavaraa tää ovipahvi. Aikansa huippuhyvät kaiuttimet varmaan tai jotakin. Niiden piuha lähtee tosta ja ovipahvi lähtee näin nätisti. Näin ikään sieltä lähtee ovi pois. Kahdella pultilla vaan kiinni. Ainakin penkki lähtee sieltä helposti. Seuraavaksi mun täytyy sieltä vaan heittää kaikki ylimääräinen roina pois, eli sieltä lähtee esimerkiksi toi aika huonossa kunnossa oleva matto pois ja vähän jotain työkaluja, kaikennäköisiä
letkuja, johtoja. Mä katson sitten, että saaks tän koelaudan jotenkin irti, että se vaatii varmaan vähän keskittymistä, mutta siis sivuilta pultit, pohjasta pultit ja varmaan ratti täytyy ottaa irti ja mittaristoja. Kaiken näköistä, mutta tässä kädissä on se hieno, että tää on tosi helppo alkaa rakentaa. Meinaa, jos tää olisi joku oikeasti 90-lukunen auto tai 2000-lukunen auto, niin voin sanoa, että kyllä ensimmäinen autoprojekti olisi aika paljon hankalampi, mutta tuntuu, että tästä lähtee kaikki irti se, kun vaan nostaa pois paikaltaan. Tää homma etenee oikein vauhdilla. Noin. Sieltähän se sitten lähteekin ratti irti. Jes. Nyt saa sitten pikkuhiljaa täältä koijelautaa purettua, kun tää alkaa olla aika löysällä joille. Koijelauta lähtee kohta pois, sieltä on itse asiassa hanskalokero jo irti ja tosta ratialta toi muovi ja näin. Tää on tosi mukavaa rakennella, tai oikeastaan purkaa, kun tää menee niin näin tosi kevyesti ja helposti. Tadaa! Koijelauta saatu irti. Pieni ährääminen siinä oli, mutta hyvin se sieltä lähti loppujen lopuksi. Kyllä tässä pieni hiki tulee totta kai, mutta no joo, aika törkyneen se on. Mä koitan heittää sitten noi kamat tuohon lavalle, niin voidaan vähän tarkemmin katsoa. Eli tää oli vähän tämmöstä fiilistelymuotoista purkamispätkää, että on saatu sisustaa vähän purettua ja yllättävän simppeli auto loppujen lopuksi. Ei siellä paljon kyllä johtoja tai piuhoja tai oikein muuta meikkää. Jotain positiivista, jos tästä täytyy keksiä, niin on se, että kun tää on lava-auto, kätevästi mahtuu kaikki tavarat siellä lavalle. Ja nyt kun mä oon siivonut tätä siinä mielessä, että siitä on kaiken ylimääräisen, niin täältä löytyy ihan hyviä ruostekohtia. Eli toi oli tiedossa oleva. Sitten tää on aika kriittinen, eli oikeastaan koko matkalta täältä paistaa valo. Tuolla on aika iso reikä, hellu reivaan sinnekin. Eli aika hyvin on kyllä mätä tää, en oo tonnekaan alle vielä kurkanut. Kyllä sieltäkin varmaan joku reikä löydetään aivan varmasti, että ne reijät ei tästä lopu. Tältä puolelta sitten, kun vähän rautin tätä mattoa, niin tää ei oo ihan puhki ainakaan. No tuolta se on joo, mä jo ehdi huolestua, etteikö täällä ole reikää, mutta kyllähän tuolta löytyy pieni reikä. Sitten tossa on alkuperäinen joku varmaan venepoistoreikä tai joku, mutta siellä on sitten pohja alla rikki. Ja tuolla kun lokaria irrottelin täältä toista puolelta, niin huomasin, että on aikamoinen kolo tollakin puolella. Eli ihan valtavat ruostevauriot, eli tuolla oikein iso, melkein nyrkimentävä reikä. Käytännössä miten tästä saisi hyvän, niin olisi se, että pitäisi jatkaa purkamista vielä, ottaa sieltä tekniikkaa irti, ottaa oikeastaan kaikki irti lähtevää vaan pois. Sen jälkeen se pitäisi viedä tuohon hallin pihalle, nyt kesäaikaa vielä, kun on lämmintä eikä saada vettä ihan kauheasti. Ja tuolla trukilla, mikä löytyy tosta, niin kaataa se kyljelleen ja polttaa sieltä tosiaan sitten irti kaikki massat ja muut. Ja katsoa, tarviiko kuiva jäätä tai jotain, eli tuolla on jotain äänieristys tämmöistä systeemiä. Se pitäisi saada sieltä jotenkin pois. Ilmeisesti kuivajäällä se siitä lähti. Sitten kun on saatu kaikki semmoinen ylimääräinen pois, niin sen jälkeen se pitäisi vaan nostaa laveten kyytiin rukilla ja viedä jonnekin, missä pystyy koko auton käytännössä hiekkapuhalta. Eli täällä täytyisi ihan kaikki ottaa pois ja tuulilasi ottaa pois. Eli aika mieletön homma tässä on, niin täytyy nyt totta kai vielä vähän funtsia meinaa. Sen mä tiedän, että korista pääsee kyllä aina eroon, että romuraudullakin on jonkinlainen hinta, vaikka se vähän ruosteessa onkin. Eli paljonhan tässä hommaa on, mutta se on hyvä juttu. Eli videolta varmaan kävikin selväksi, että mä en ihan kauheasti käynyt edes kuvailemaan johtuen siitä, että oli äärimmäisen nopea homma purkaa. Eli kaikki on oikeasti vaan muutamalla pultilla kiinni ja sen kun nostaa pois paikaltaan, ei ole enää niin monimutkainen kuin sitten ne uudemmat autot olisi. Eli näin simppeli näköinen toi koelaudan sisältö on. Ja kyllä tässä purkaus on huomannut sen ja vahvistunut koko ajan vielä, että ei tällä autossa mitään kolariturvallisuutta ole, mutta sitä tässä nyt ei lähtekään hakea, vaan hauska, siisti kesäauto, että sellaisen kuin tästä pajottaisi. Eli mä tiedän, että jos mä en ole aikaisemmin noin isoja metallipohjatöitä tehnyt autoa, niin varmasti sen jälki ei ole maailman paras, mutta toisaalta jos itselleen tekee autoa, niin onko se sitten mitään määritystä, kunhan se on turvallinen menee katsastuksesta läpitte. Sillä jos tätä nyt tosissaan alkaa itse hitsailemaan, niin ei ole mitään järkeä tehdä myyntiin tätä autoa. Eli jos miettii työtunneille jotain hintaa, niin kannattaisi nyt vaan käydä se valmiiksi esittelykunnassa oleva auto hakemassa, niin pääsee aika paljon helpommalla. Mutta katsotaan, mitä tämä kesä tuo tullessaan kädin suhteen. Mutta pidetään siihen pyörät alla, niin se on sentään rullailevaa, sitä pystyy liikuttelemaan.